helvetin hiki on. Totuushan on se, että tosi Jonne vetää ES hihasta. Kyllä nyt saatana! Vittu, kato nyt niitä saatana neekeri hyi helvettiin! Haise paska! Mitä teillä lentelee? Pornolehti! Hyvä! Oikein kunnon pornokko, niin hyvä tekee. Joo, läpi öit on Jonne tietyn täpinöis, 3 lavaa ES. Värinöis, rähinöis, ei tän enempää. Keulujessa apsilanne saatto kilvet menettää. 3 raitaa Adidas, lani pahikset, mieti missä lani tas. Lokaali Jonneinen derbi ja rassas. Ummi jämät hikiset kun Jonni kärätti kassaa. Jonni sano kyllä hakemalla nettoni. Nipi napi eko kerran pelaa kiekon pajatso. Hei, ei täällä Jonnat on luksus. Teini lus, mut muksut nimittelee hutsuks. Opettajia eikä pärinät ja pari. Paskan lani kun puhutaan ES:n käytöstä. Taas jatkaa näytöstä kun meidän tiimi rullaa. Yläristi konttari naara, niistä me tuulaa. ES tai sit CSS, pudus pärde heves niinku naapurin repe. Kylpyt takeis mis seläs lukee Taffelhof ja pärinöistää soundaa ku koff. ES-jäbät tulee ja menee konttaris naaralle ja nuokarin skedee. 95 imee filsutkin mallust. Missä on mun bisseet, näetkö sä allu? Skuppa pari Red Bullia, mun kurkku on olotila sekava kun juotiin mädärit ekana. Voi tyttärit aina fritsui ruinaa. Pitää vetää hanskaa niin että huimaa. Nänni annu kännit rapussa juotaas ESCS. No, get the camera!